tuohon voi pitää tuohon. Aha, tällainen. Kikkakakkana, ei mitään. Kaikki on hyvin. All is fine. Ah, sinne dasi. Täällä on muuten aivan varma. Ja. Mitä vittua? Tipahti. Äkkiä. Mä kuolen. Vitu hyvä, ai että. Mä ammuin sitä toista jätkää vittu kahdesti haulikko. No mä ammuin sitä varpaille vissiin sitä toista kaverin. Mennään tonne taloon sisään vai ihan vitu kyyti. Ihan sama mit. Tää on ihan tarpeeksi hyvä, mulla on bandagea kyllä tästä, niin jätin tuohon. First aid kittyä. Täällä on näköjään kari täällä toisella. Vittu näillä on tavara. Mä tiputan sulle first aid kitin tuohon. Kaksi. Tää on tuon kariin tosta vaikka. Joo, hiilahan näin sulla on. No joo, me hiilasin. Mulla on neljä vittu. Tällästä tällä kertaa. Joku ulkona. Hei, pihalla. Jaha! Ok. Tuu pois. Nokka sinne kaveri. Sieltä joku sniputtaa, niin pysytään vaan matalaan. Se on alakerrassa. Joo, vissiin toisesta suunnasta. Menee tuolla pihalla. Tuli sisään. Ei. Nostasitko? Tuu tänne nostamaan. Niin... Joo. Mikä siinä on ikkuna? Ei, siinä on ikkuna. Hyviä nämä haulikot. Vittu kun pitää olla tämmönen kivääri, millä ei lähde taistella. Tahet sillä on armo. On sillä. Onko sulla first aidia vielä? Vielä toistaiseksi. On. Joo, en oo yhtä varma, mistä se snaippaa ja ampuu sitten. Aluksi kuulosti, että se olisi ampunut tuolta vitu... Shotista päin, mutta sitten se taas kuulosti, että nortista päin. Tässä on, täällä on skaari he kyydissä, jos haluat semmosen. Joo. Missä se on? Se on aika lähellä. Aha, se on talos. Toinen. Tulee. Tulee molemmista pruunista. Se on siellä talossa. Älä lähde jahtaamaan. Ne menee varmaan auto. Siinä on sellaisen nolla. Ei, kun ei, joo, ei mulle. Levelin.